Hello, meg tilbake. Jeg gjelder at vi stekker inn det kåten. Ja, tenen. Man må sette sin din. Jeg har den spoilet pink dress. Eller spoilettu pinki puku. Voi kaunista. Man må sette ehkä sun päänki. Mä voin olla kuka vaan. Mä oon tänään Cindy. Okei. Okay. I'm so beautiful. So beautiful. Noin. Mennäänpäs kouluun. Kyllä vain Cindy. Wannabe Cindy. We are ready. Ei tälläin. Meitä on kaksi Cindyä kammottavaksi. Hello, meitä on kaksi. Me voitais tehdä tää Nugget. Se on kaiken keskipiste. Ja Nugget is the best. Hello. Miten sä jouduit sinne? Sitten on tää, että se kaivoi sitä juttua. Ei, nyt mun pitää kysyä apua. Bobby, can you help me? Nuggetilla on ongelmia. Oh no, se on tosi kauheaa. Jos mulla olisi mun luotettava tool belt, niin mä saisin hänet pois sieltä. Me puhumaan rehtorille. Hän tietää mitä tehdä. Mulla on sun tool belt. Sä löysit sen. That's perfecto. Kyllä vain. Odota vain, omituinen lapsi. Bob tulee pelastamaan sinut. Noniin, Bobby pelastaa hänet. Mä saan sut ulos sieltä. Odota vain. Muista hengittää. Nugget kyllä tietää, miten hengittää. Nugget ei tiedä, miten kauhean pystyy olemaan täällä. Hankin Nugget pois! Joo, tää ottaa vaan sekunnin. Noniin, pädäpiim. Noniin, pikku kaveri, sä oot vapaa. Ja älä mene enää maan alle, okei? Okay? Nugget aikoo kyllä mennä vielä kaivamaan. Nugget tarttee Nugget Cavein. No oo sitten varovainen sen kanssa. Ota tää iso janitormeen. Tää on niinku merkki Nuggetin ystävyydestä. Oo, kiitoksia kovasti. Nähdään taas, pikku kaveri. Minne sun moppi meni? Ai, siinä sun moppi oli. Jaso. Ja mä oon varma, että sun pikku kaveri haluaa niinku kiittää sua. Kyllä vain, ehkä. Maybe. Hello, Nugget, mä pelastin sut. Nugget on pelastettu. Iso janitor auttoi, ole vain hyvä. Nugget ei ymmärrä. Pitäisikö Nuggetin sanoa sinulle kiitos? No, mä sanoin hänelle, että pelastaa sut. Nugget ei usko sinua. Nugget ei luota sinuun. No, mä haluan olla sun kaveri. Nugget, sä kyllä tunnet mut. Come on. Mitäs sä tarjoat? Mulla ei oo sulle mitään tarjottavaa. Offering. Okei, okay, mä voin hankkia sulle kukaan. Onks sulla kukkia? Oh my my, kenelläkään ei ole kukkia. Me päästään sen ohi. Okei. Okay. No, saisinko minäkin? Pääisinko minäkin mennä sieltä? Ei enempää reikiä tälleen, ja sitten päästiin ohi. No niin, kiitos. Oi, siellä on kaunis kukka. No niin, Nugget, siinä on se kukka. Noin. Au! Kukka on todella nätti. Miten Nugget on missannut sen? No mä en tiedä, tuolla visi se kuoppa. Nugget hyväksyy tämän tarjouksen. Ja nyt me ollaan ystäviä. No mitä mun pitää nyt tehdä? Nugget voisi haluta apua hänen uudessa Nugget-kaivoksessaan. Viimeksi mitä Nugget teki ei mennyt kovin hyvin. No, mitä sä tarttet? Nugget kertoo sulle. Siis mun pitää seurata se sen... Okei, okay. Mä menen ehkä tänne. Hetki pieni Nugget. Mikäs tämä on? Okei, okay, eli tossa on joku tommonen. Täällä on joku tällainen. Täällä on kyltti ja nuoli. Se näyttää... Ylös, sivulle, ylös, oikealle, ylös. Starttee sytkärin. Okei. Okay. Sytkä pitää saada. Ehkä me ei enää väittää vastaan. Myykö se vielä tavaroita? Mä voin ostaa tuon. Kyllä vain. Thank you. Hei, bye bye, Matti. Oli kiva asioida kanssasi. Kyllä vain, siinä on sytkä. Mun pitää jotenkin sneakata pahan pennin. Niinku ohi, eli ton tytön, joten... Miten mä sen teen? Ehkä joku on sneaky. Okei, mutta löytää joku sneaky-diiki täältä. Sä oot sneaky, sulla pystyy... Sähän pystyy tekemään juttuja. Okei, me maksetaan hänelle. Kyllä vain tuo. Ei, se on sitten sinisessä lokkerissa ylhäällä. Alright! Miten sä pääsit pelin ohi? Mä haluaisin tietää, miten ihmeessä pääset ton ohi, jos on metallipaljastin. Okei, okay, kaikki on nyt täällä ja opettajalla on päänsärky jälleen kerran ja...
No niin, ai taas otat sen fidget spinnerin. Eikö siellä mulla mitään muuta parempaa lelua ole? Tuli on koulussa nytten, kyllä vain. Excellento! Mut mitäs mä nyt... Niin mun pitäis olla siellä lapio. Okei, eli janitorilla. Me mennään yhdessä katsomaan sitä janitoria. Okei, mitä sä nyt teet? Hello, opettaja! Mitä sä haluat, Nugget? Se ei ole mitä Nugget haluaa, vaan se on mitä opettaja haluaa. Sylje ulos, mitä sä haluat? Nugget tietää, missä rehtorin pillerit ovat. Sulla on pillereitä? Kyllä, mutta Nugget tiputti ne, kun Nuggetin kaivo romahti. Ne pillerit on lähellä Handicap camp, kotiin! Ei, nyt se lähtee hakemaan pillereitä. Oliko se tutta? Okei, nyt meidän pitää mennä. Oh my god, se valehtii niitä pillereitä, ei edes olisi siellä. Toivottavasti me jätä kiinni. Oh my, Mr. Upgrade, please! Open this door! Välittömästi! Tuolla on pillereitä ulkona, etkö sä ymmärrä? En oikeestaan, mut sä oot opettaja, joten ehkä on pitää tehdä mitä sä sanot. Ja sitten mennään tänne vessaan. Sori, mä tuun poikien vessaan. Miksi on se fidget spinner vieläkin mukana? Hello, janitor! Jos mä saan sen auki, sä voit ottaa sieltä klosetista mitä vaan. Hankki nyt vaan se avain. Mä kerron Bobille, että te ootte tulossa. Okei, me mennään. Ei, Bobi tietää nyt, että me ollaan tulossa. Toivottavasti täällä sitä toista monitoria. No niin, siinähän on. Penny otti ton sytkän. No tuolla sinisessä on yksi. Wow, really? Kyllä vain. Ei, se otti sen sytkän. No niin, nyt Nuggetilla ei oo sytkää enää. Voi räkänkäkänkäkä. Hello, Bobby. Miksi sä oot punastunut? Oh, hello. Sun täytyy olla se lapsi, mitä mä autoin tossa aamu. Tai niinku ne lapset, joista janitor ilmoitti, kyllä vain. Okei, nyt me saatiin se avain, ja tuolla Bobilla on... Miksi sä oot punastunut? Miksi tuo on punastunut? Säikäyttikö janitor hänet? I don't get it, hän on aivan punainen, onko se... No janitor, meillä on avain, take it, here! Toi alkoi valmistella itsensä sotaa varten, no pidä hauskaa sitten sun sodassasi. Opettaja ei palannut. Hän todellakin vissiin haluaa Nuggetin pillerit. No opettaja on vielä takaisin, joten what we gonna do? Hello, vanha lunch lady! Hello, outo lapsi! Nugget haluaa 100 nuggettia, kiitos! Tänään ei ole nugget-päivä. Joka päivä on nugget-päivä. Ei lapsi, tänään on hampurilaispäivä. Sä haluat varmaan hampurilaisia. Mut Nuggetin nimi ei ole hampurilainen, it's Nugget! Nugget näkee ison boksin nuggetteja takahyllyllä. Mitä mä nyt joudun tekemään? Disnotkutia, mitä on pitänyt tehdä? Nugget ystävä täällä. Nugget tarvitsee apua uudessa Nugget Caveissa. Oot sanonut se jo, mitä mä voin nyt auttaa? Okei, mä arvasin. Tuolla hyllyllä on boksin nuketteja. Nugget huomasi, että siellä on vain 2 burgeria jäljellä. Sitten kun ne burgerit loppuu, Lunch Ladyn pitää hakea lisää. Ja sitten Nuggetin ystävä voi varastaa nuggetit. Okei. Joten mun pitäisi ostaa noi burgerit. Mä voin saada jokut muut ostamaan niitä, okei. Mä en osta yhtään mitään. Haluuks okei. Voiko joku muu ostaa burgereita? Mä en saa ketään ostamaan burgereita. I'm so sad. Kai mä sitten ostan ne. Noin. Mä ostan vielä toisenkin burgerin tästä. Mitä? Haluaako joku burgerin? Miten mä saan tuosta vaan burgereita? No koittaa syödä omena. Mä en tiedä, what I need to do. Okei, janitor. Onks se jotain asiaa nytten? Koittaa syödä toi mieskin tuolta pois, koska se on varmaan jossain tiellä. Ja nyt koitetaan mennä tänne. Mitä täällä on? Okei, se tuli täältä. What I need to do here? So green! Voisi mä heittää se burgeri jonnekin muualle?
Mä en tarvitse tuolla floweria. Mun pitäis jotenkin saa tää burgeri pois. Tää burgeri on mun tiellä. No kokeillaan painaa tätä. Sinä menet vessaan. Hyvä yö, hän meni vessaan. Okei, mä otan häneltä leivän. Mä sain Monster Ball kartin. Noniin. Mä sain kortin tosta, mutta mitä mun pitää tehdä? Miten mä saan... Miten mä syön ton burgerin? Mä tarvitsen apua näket. Voihan se olla, että mulla puuttuu joku esine, joten aloitetaan koko päivä alusta niinku... Ihan varan vuoksi. Mä otan nyt kaikki esineet, mitä mulla on mukaan ja totean, että... Kaikki mitä mä sain aikaan. Turhan takia, voi räkä. Mä otan nää molemmat mukaan. Ja sitten am I ready? Nähdään ruokalassa, boys and girls. No nyt mulla on tää kortti juttu mukana. Mun pitää varmaan koittaa uudelleen puhua näin kaiken silleen, että me ostaa bogea. Entä sitten teistä? Haluatko sä ostaa boga? Otta hä? Jaa. Mä oon sun companyn kaveri, eli tää piti ottaa mukaan. Really? Oh my, I'm so sorry. Mä en tiedä, että sä oot mun perheen ystävä ja mä menen ostamaan burgerin. Tai niinku, pitäis mä ostaa burger, okei. Okay. Menkää ostamaan burger. Tai sun pitää ostaa burger. No, hän ostaa burgerin. Mä kelasin tän, koska mä tiedän, että sanoo, että hän haluaa ostaa burgerin. Burger. Burger. Noin, se osti sen, minkä takia se antoi sen mulle. Okei, okay, kiitos, olette lovely. En mä haluun ostaa tuon burgerin, noin. Ei nyt burgerit on loppu. Mäi! Tänään lapset ottona on nälkäisiä, mun pitää tehdä lisää burgereita. Okei, okay, bye stupido, hän menee sinne. Mä menen sitten tänne, hän tärisee siellä verhojen takana. Ja sit mä otan täältä Nageto! Mä säkän, että hän näkee, mutta hän ei näy mitään. I'm so goodie. No niin, hello Nugget. Saiko Nuggetin kaveri Nuggetit? Nuggetin Nuggetti kaivosta varten. Mä menen saan sekaisin, kun Nuggetti. Kyllä vain sain. Excellent! Nugget K will be... Mikä tuli? Nuggetit ovat kylmiä! Niin pitäisi olisi vähän lämpöisiä. Me voidaan... No! Oh no! Nugget, no! Älä hakkaa päätä seinään! Nugget, stop it! Olisiko pitänyt mennä mikrottaan ne? Cold nuggets! Cold nuggets, dead little here! Nugget! Lopeta! Mitä? Etitään mikro! Yes! Nugget ajattelikin sitä. Joo, mä vien ne sinne. Älä... Lopeta se hakkaaminen! Oh my god, toi Nugget on aivan crazy bailan. Mun pitää mikrottaa nämä asioita. Hakkaa päätä seinään. Tiiliseinään. Are you serious? Nugget, lopeta hakkaaminen. Oh, Nugget, stop it! Nugget sai nyt rauhan. Kattokaa tuo maata ja sen otsaa. Stupido. Näin lämpöisillä Nuggetilla Nugget on valmis... kompliittaamaan hänen kaivoksensa. Jäi! Nähdään välitunnilla. Okei, okay, silloin me nähdään se kaivoskin. Eli välituntiin! Kyllä vain. Päästä meidät välitunnille, nainen. Ja sit on noita korttejakin, mutta vielä... Oh! Nugget! Nyt tapahtuu kauheita! Siinä pieni kakiainen. Mä katsoin koko päivän niitä pillereitä ja mä en löytänyt niitä. Siellä ei ikinä ollut yhtäkään. Oliko? Nugget. Nyt mä oon kuumissani ja janoinen ja kaikki on sinun syytäsi. Hei opettaja. Opettaja. Meillä on probleemous. Ei nytten. Mulla on kiire rangaista Nuggettia. Monty, myyks sä kenties jotain? Siis myyks sä jotain? No okei, mä menen sitten tänne. Mä pääsen tänne. Hei dude, mun pitää hakea juotava. Mun pitää mennä tänne. Täällä ei oo ketään. Ei täältä näin, mun pitää ostaa täältä. Ostetaan tällainen kiva cherry soda. Mun kaikki rahat menee siihen, että mä autan opettajaa. Opettaja. Mulla on sun juotavaa. Päästä Nugget alas. Juo. Oh, thank you. Okei, okay, hei Nugget ei enää pelle, Nugget sai
Nugget sai rauhan. Kiitos, sä pelastit Nuggetin opettajalta. Ole hyvä vain. Nyt on vuoro kaivaa, tai vuorossa on sen tunnelin kaivaminen. No pidä hauskaa. Kyllä vain. Ei nyt, me nähdään kunhan kai... No se kaivo nopeaa. 3 kaivallusta ja se kaivo on valmis. Oh my. Noni, no nyt pitää laittaa ne lämpöiset nuketit. Siinä niin. Oi, päästäänkö me sinne taas? Noniin, nyt Nugget ja Nuggetin kaveri ovat valmiita hyppäämään Nuggetin kaivokseen. Ledudius! Tää on cool. Tää näyttää samalta. Behold, Nuggets cave. Täällä on niin paljon nähtävää, niin paljon... Nugget huomasi, että täällä on jalka. Mä voin ottaa sen jalan. Nugget on kiitollinen siitä ja mä otan sen jalan nytten. Okei, hei, tää on se jalka sinne tieden luokkaan. Kiitos, että poistit ällättävän jalan ja Nugget on nytten hyvin, hyvin kiitollinen. Ja sitten kun kello soi, niin meidän pitää nähdä siellä kuntosalissa. Täällä on luuranko. Se ei näytä ihmiseltä, mutta sillä on lompakko. Mä en ota lompakkoa, mulla ei ole varaa. Ei, täällä on tälleen. Nugget, missä mä sä ehdit rakentaa tois? Tässä on nää nuggetit ja mikä tää on? Oh my god, my dears! Oh my my, siis okei! Siellä on hirviö. Joo, mä tykkään tästä paikasta, mutta nyt me voidaan mennä pois täältä. Siellä on hirviö nugget. Okei, mä lähdin pois täältä, no tehdään sitten näin. Okei, me mennään... Mä en mene siihen sen, mä menen gymille, koska Nugget halus mut gymille. Ei täällä näin. Näin, taas tämä sama. Okei, kuka tahansa, kuka lyö Nuggettia päähän pallolla, saa kultaisen tähden. Nice. Voi, miksi niitä on noin paljon mua vastaan? Nugget ei ota vankeja. Joo, mulla on tää jalka, Oop, I'm man. Mä en voi uskoa, että mä oon ulkona jo nytteen. Ei mun pitää... Nuggetin ystävä teki hyvin. Voitto on varma. Nugget... Mitä Nuggetin ystävä tekee? Mun pitää mennä Nuggetin eteen varmaan. Mä menen Nuggetin eteen, älä heitä mua. Eli nytten Nugget hyökkää, älä heitä... Okei, se heitti mua päähän. Ei, Nuggetin eteen ei saa mennä. Ehkä mä sitten menen... Ylös, koska tuolla on pallo. No niin, Nugget hyökkää. Oi, sai 2. Okei, sai 2 kerralla. Nyt ne riitelee kun töisen takana ja ne molemmat on nyt outta hieriä. Joo, mä oon parempi ensi kerralla, mä lupaan. Come on. Siis mitä mä nyt teen? Mä menen taaksepäin, mä otan tämän pallon. Okei, mä saan hyökätä. Mä poltin sut out! Tää typerä päivä ei mennä yhtään huonommaksi. Ja nyt täällä on enää 1. Joo, ei ole enää 1, mutta tuotte mua vastaan. Mä oon niinku heittää tän samalla tavalla, kun mä heitin niitä sloppeja vanhassa koulussa. Nugget ei ole peloissaan typerästä baksista. Nuggetilla on suunnitelma. Mitä metsiä? Mä varmaan työnnän Nuggetin pois siitä. No, Nuggetin kaveri, sun kaula on liian heikko. Älä ole sankari. Minkä takia mulla on noin huono kaula? No kokeillaan sitten liikkuu eteenpäin. I don't know. Okei, eli mun pitää käystää tää huone. Tämä huone meni väärin taas. Eli mun pitää mennä vissiin se taakse. Koitan olla Nuggetin takana. Noin, mä saan sen pallon, mitä mä nyt teen. Eli... miten me voitettiin mun, kun mä saan sen kiinni? Mitä? Okei, me voitettiin. Mä en ymmärrä polttopalloa. Siinä ei saa ottaa kiinni, muuten palaa, joten miksi mä en palanu? Nugget voitti! Joo, hyvä juttu, että sä löysit kivan kaverin. Terveisin minä. Nugget haluaisi esitellä hänen kaverinsa... kello soi. Vihdoinkin! Oli kiva katsoa, kun te heittette toisianne lapset, mutta menkää kotiin nyt! Okei, mä saan jotain Nuggetilta pihapuolella. Taas todettaisin siihen bye bye! Todettaa niin pimennolta.
En tiedä mitä ajatella Pimento kakkosesta, mutta Noin Nugget, mitä sä annat mulle tästä onnistuneesta päivästä? Okei, mikä toi on? Mä saan joku Monster More Dollin. Kaunis Lily sanoi, että sen pitäisi antaa, että se pitäisi antaa niinku Nuggetin kaverille. Okei. Onks Lily täällä? Kaunis Lily antoi Nuggetille nuken. No, mitä mä teen sillä? Kaunis Lily sanoi, että se tekee erikoista ääntä. Vaan sen Nugget tietää. Okei, kiitos. Niin tuo tarvitsee varmaan johonkin. Hei, mä saan myös Master More Cardin! Nice! Hei hei! Ei mä olisi saanut 2 korttia, jos mä olisin täysin sillä yhdellä toisella tavalla. Mut okei, mä sain jonkun lelun ja mä sain Dunebermin. No niin, ja tää on tiistai X3. Eli mulla on tää tommonen ihmeellinen näyttää Pokemonilta toi, tai onko se Digimon, tai se on Pokemon, se ihme valas, se sininen valas. Mut okei. Mä en saa kenenkään outfittia, koska kukaan ei kuollut tänään. Oh my my. Mutta noita kortteja on nyt jokaista. No punaisia on 2, mutta muuten jokaista on 1 kappale. Etkö mä voisin mun kättäni säätää täällä, mutta säätää tää kättä. Mut joo, tässä on Nuggetin questi. Älä kiit, siellä on hirviöitä. Ja Lili on täällä koulussa jossain. Ei oo kyllä näkynyt, mutta tuolla on toi laserpointeri tuo hyllyssä, joten ehkä siellä tulee vielä käyttöä. Mutta nimeis, muistakaa painaa Mattiin, muistakaa painaa tilassa pulaa, klikata niin merkkiin. Se on 1700 plus pelivideota, ja tältä erää se olisi moikka! Kyllästä.